Mikä meni väärin? Kaikki. Se on laitonta! Wow! Paskaset vanteet. Liikaa kilometrejä. Moottorilla on vähemmän. Paskaa. Lisää paskea. Sieltä tulee homo. Ilman käpperiä. Mitäs täältä löytyy? Pistää vähän jytää. Anna tolla. Tässä on se oikea kisapeli. Wow! So hardcore, kulkee ainakin 50. Wow! Kaunis. Laiska paska. Löytyy myös kula-aseita. Nyt ei kyllä näe mikään oikein. Ja sit, oi, no tämmösiä mansikoita. No sit mä otan sen. Mikä on vedestä? Ihan jees. Maistuu perunalta. Ha? Joo. Se on Wunderbaumi löytyy. Wunderbaumi on hieno asia ja Katalog. Nyt on luksusta. Siinä on pioneerisointi ja avaimet, jotka ei toimi niinku pitäisi. Palaa se nakki! Circle! Ei sit, ei tait. Mitä tässä lukee? Burnis bueno. Burnis blaze. Yritän nyt. Täällä kun 23 lämmintä jätkällä toppatakki päällä. Metkä on fiilikset, kun Suomen kesä ei oo tarpeeksi lämmin. Hyvä. Mä en oo ihan samaa mieltä. Nigga! Tätä se sammuu. Mähän se vanhalta moottorivelleet. Varmaan se. This is Ja mittari vähän niinku halutaan. the DDT. That is the ride machine. Arttu. KTM. Mitä? Sairaan nopea. Lisää happi. DDT Jussi. Let's up, daddy! Totta kai. Niin sanoin mäkin. Nää. Iso setä sanoo, käuliminen on laidon. Yamaha ei pamaha.